Gruusian uusin kriisi lähenee ratkaisuaan. Vallankaapanneen juntan joukot ovat miehissä matkalla länteen kohti presidentti Gamsahurdien kannatusseutuja. Kapinalliset ovat jo saartaneet Gamsahurdien entisen kotikaupungin Zugdidin. Gamsahurdien omat kannattajat yrittävät panna kampoihin sen, minkä ehtivät. Yleisin arvio on kuitenkin, että he jäävät harvalukuisimpina alakynteen. Sotilaallista operaatiota johtaa kapinapäällikkö Java Joseliani. Hänellä on komennossaan joku vuosi sitten perustettu gangsteriliiga, jota kutsutaan komeasti Gruusian ritareiksi. Joseliani itse kärsi takavuosina linnatuomion aseellisesta ryöstöstä. On hyvä muistaa, mitä tapahtui Suomessa herran vuonna. Saattaa ihmetellä, eikö gruusialaisilla ole parempaa tekemistä kuin tappaa toisiaan sen sijaan, että keskittyisivät taistelemaan itsenäisyyden puolesta. Ihmettelyyn ei ole kuitenkaan syytä. Tänä itsenäisyyden juhlavuonna on hyvä muistaa, mitä tapahtui Suomessa herran vuonna 1918. Gruusian valinta jäseneksi oli Etykille vaikea pala. Viime keväänä vapailla vaaleilla valittu presidentti Zviad Gamsahurdia syrjäytettiin tammikuussa syytettynä itsevaltaisista otteista. Väkivaltaiset yhteenotot Gamsahurdian tukijoiden ja uuden johdon välillä jatkuvat. Gamsahurdian edustajan mukaan uudet vallanpitäjät eivät ole saaneet tilannetta hallintaansa. Entisen presidentin kannatus ei huolestuta varaulkoministeriä. Länsi-Gruusiassa taisteltiin viimeksi tammi-helmikuussa, jolloin nyt valtaa pitävien joukkoja kutsuttiin kapinallisiksi vastakohtana vaaleissa valitun presidentti Zviad Gamsahurdian joukoille. Tänään osat ovat vaihtuneet. Kun Gamsahurdian kannattajat onnistuivat viime yönä valtaamaan näissä samoissa maisemissa 4 pikkukaupunkia, Neuvostoliiton muistakin osista tuttu järjetön ihmisten lahtaaminen.